Täytyypä tehdä sikaniskapataa. Siinä on vähän pottuja, porkkanaa, sipulia ja kasleria. Olisikohan tämmönen puoli kiloa vähän vajaa. Siinä on tarvikkeet siliputtuna. Ei muuta kuin kokkaamaan. Siinä on nyt lihat käristymässä. Mikä ruskistua siinä jo. Voi heittää vaikka sipulit sinne kanssa. Kärisemään. Siinä on liha saanut väriä ja otetaan vaikka sipulit sinne. Sipulit pattaan. Näyttää siitä. Valkosipulia kanssa sinne kuorineen päivineen. Sitten pannaan potut ja porkka. Tuolla rautetaan vähän vettä siihen. Että ne niinku peittyy. Peittyy se homma sinne. Homma peittyy. Sitten suolo ja tommonen 1/4 kourallinen. Laakerin lehti. Pippuria pitäisi vielä. Tuossa. Musta pippuri. Se pitäisi olla kyllä kokonaisena, mutta mulla ei ole tätä rouhetta tässä. No sitä sinne. Sitten pannaan nyt kaikki tuo loppu mitä siinä on. Ja sitten vaan uuniin. 150 astetta ja pari tuntia, niin eikö se siinä olla sitten. Joo. Pari tuntia saa ne muhia siellä, niin eikö se ole kypsä sitten. Eikö lunkot kiinni? No niin. Siinähän se on. Siinä on sikaniskapata. On helppo tehdä kuin mitä. Sun vihdoinkin mä sain.